Saattelen tässä Lauraa, eskaritaksi, Viljamin kaa. Sitten me Viljamin kaa lähdetään Volvolla huristelee. Mörkö on mun co-worker tänään. Tänään on ihan toimistopäivä ja ei oo asiakaskäyntejä. Vähän rennompaa. Kävin ottamassa eväitä. Keksiä. Proteiini, suklaa panukasta. Kanatakosalaatti ja Coca-Colaa. Kyllä, epäterveellistä. Ollut niin jotenkin semmonen viikko, että tekee mieli nopeata energiaa ihan kauheasti. Ihan hirveästi. Aamu ensimmäinen homma, niin päivitin tuon koiran TikTokin. Nyt mä teen kirjanpitohommia. Mulla on sekä kännykässä että tietysti läppärillä niin kuin kirjanpito-ohjelma. Ja sitten kun mä ostan jotain yritykselle, niin kuin esimerkiksi tuon imurin, niin sitten mulla on nämä laskut ja mä maksan ne yrityksen tililtä. Sitten kun se tapahtuma on siellä tilillä, niin sitten mun pitää ottaa kuvat näistä laskuista ja kohdistaa ne niihin tapahtumiin. Ja mulla on nyt vähän ongelmia tämän laskun kanssa, kun mä en oikein nyt löydä tuosta niin kuin maksu. Ei kun nyt mä löysin. Ei mitään ongelmaa. Näin se vaan puhuminen auttaa, että asiat ratkee. Sain tehtyä kirjanpitohommat ja aloin lounasta ja kellohan on siis 11. Katoin tätä Mörön TikTokia, mitä mä päivitin tuossa aamulla, niin Möröllä on 159 seuraajaa. Ja tää... Minä olen maalainen, minä en osaa olla täällä, minä hyppään jonkun namusetään autoon, niin sitten te saatte ehtiä minua jonkun lannen pohjasta. Täällä on 77 tykkäystä, yli 1000 näyttöä tällä videolla. Hyvä Mörkö, hyvin sä vedät. Ei, tiedättekö miten se vetää tuolla? Noin. Käytin Mörköä tuossa ulkoilemassa äsken vähän ja noin päiväruokaa silleen siellä hirveästi maistunut. Ajattelin lukea hei kommentteja tässä, kun mä en huonosti ehdi vastaamaan niihin. Tässä on pari videon kommentit, mä en ole edes ehtinyt avaa näitä kommenttihommia. Sinäkin näytät, kuinka suomalainen työ on kunnollista, oikea ja luotettavaa. Teet vastuuntunnolla, mitä teet. Täällä ulkomailla on melkein pelkästään epäpätevää, välipitämätöntä ja vastuuntunnotonta työtä siivousalalla. Myös muillakin aloilla. Kiitokset ja kunnioitus sinulle. Toivomukset ja kaiken hyvän siunaukset sinulle ja perheellesi. Ansaitset kaikkia hyvää. Kiitos ihan valtavasti. Ai mun nenä alkoi nyt vuotaa. Kuluttajalehti luettavissa e-kirjastossa. Mustikkametsä. Okei. Okay. Oletko kokeillut keittiön siivoukseen Lidlin B5 Degreaser Power Cleaner -puhdistusainetta? Se sai kuluttajalehden... Ai, tää liittyy tää äskeinen kommentti tähän. Mä olin peräkkäin. Se sai kuluttajalehden numerossa 5/2024 parhaat arvostelut. Puhdistaa sekä rasva että pigmentti liian täydellisen kympin arvoisesti. Hyvä, että on hyviä aineita. Näitähän on siis, pesuaineita on ihan valtava määrä. Tosi moni on hyviä ja sitten on myös huonoja. Kaikki videosi ovat hyviä ja niitä on kiva katsoa. Olet niin energinen. Toivon, että energiasi tarttuisi minunkin. En itsekään saamaton ole, mutta kyllä sinussa virtaa enemmän. Ja sitten toinen on vastannut tähän, että samaa tartuntaa täällä itsekin odottelen. Hei, mä oon huomannut kommenttikentästä tällaista, kun mä en itse aina ehdi muuta kuin ehkä niinku painata sydäntä vaan, että niinku on lukenut ne kommentit, mutta näihin kirjoittaa mitään. Niin te keskenään keskustelette siellä kommenteissa ja mun mielestä on ihanaa. Olet kyllä ahkera, tosi ahkera. Kiva katsoa sinun videoita. Ihan mukavia myös sinun työvideosi. Kiitos. Kiva video. Minä ainakin tykkään pitkistä videoista. Kiitos. Toiset tykkää, toiset ei. Peukku. Hyvä video, sai tietoa siivousvälineistä ja aineista lisää. Voisin katsoa vielä pidempiä videoita. Ovat niin hyviä, kiitos. Välillä tulee vähän pidempää ja välillä vähän lyhyempää. Hyvä nähdä, miten paljon on työtä firman käynnistämisessä. Vaatii todella sisukasta luonnetta ryhtyä moiseen. Yksin pitää vastata kaikesta. Tää on ihan totta, että on niinku johtaja omassa yrityksessäni, mutta on myös vastuussa kaikesta. Ja mulla tää yrittäminen, niinku päätoiminen yrittäminen maaliskuusta alkaen, niin on niinku opetellut kaiken itse. Että ei mulla ollut kukaan kertomassa, että kuinka teet nämä asiat, vaan mä oon itse etsinyt sitä tietoa ja kokemuksen kautta sitten oppinut. Ihania videoita teet, kiva katsella näitä. Ei pituuskaan haitannut, kiitos.
Hyvää keskiviikkoiltoa, hyvä video jälleen kerran, kiitos. Peukkoja, hymiöitä hirvittävästi. Oot kyllä niin ihanan positiivinen ja realistinen, että arvostan todella korkealle. Tää oli Show Must Go On, eli tää on se video, jossa mä kerroin, että sain MS-tautidiagnoosi. Tyttäreni sai MS-tautidiagnoosin 36-vuotiaana, on nyt 41 vuotta ja jotain oireita on, mutta käy töissä normaalisti ja voi hyvin tällä hetkellä. Ei kun nokka kohti tuulta ja tsemppiä sinulle. Kiitos. Aika paljon nykyään MS-tauti näitä tällaisia vertaiskommentteja tulee juurikin tähän sävyyn, että on niinku todettu jo aikaa sitten ja kyllä ne on muut vaivat, mitkä tahtia haittaa, niin kuin kuluvat nivelet ja sellaiset. Jäikö teille kaksi pennuista? Tällä hetkellä on juurikin näin, että Ninni ja Mörkö on meillä, mutta Mörkö repii nyt mattoa täällä. Mä oon tässä vähän näitä pentuja niin kuin pitänyt mukanani töissä ja Mörkö, eikö tää on tää possu? Syöt tota possua, etkä sitä mun hienoa Tokmannin mattoa. Että mä niinku pitän nyt mukana siis koiria, että mä näen, että vähän, että miten ne niinku eri tilanteissa käyttäytyy. Molemmat on tosi kivoja koiria. Mörkö ainakin tänään on tavannut paljon uusia vieraita ihmisiä ja menee niinku iloisesti ihmisten luokse, heiluttaa häntää ja saattaa heittäytyä selällä, että ratsuta mua. Ja Ninni on vähän sellainen, että se ei niinku mene. Jos joku vaikka kyykistyy, että tuu tänne, niin se vähän niinku tekee näin ja se, sitten, jos mä meen sen vieraan ihmisen ihan viereen, niin sitten se tulee niinku pikkasen sormenpäätä haistamaan ja kääntyy pois. Niin Ninnillä ei ehkä nyt oo ihan sellaisia ominaisuuksia, mitä mä toivoisin tähän toimisto- ja kaverikoirahommaan. Niin mä oon tässä nyt vähän miettinyt, että ettisinkö mä Ninnille oman kodin kuitenkin. Tsemppiä, kiitosta, tykätään. Volvossa kannattaisi pitää ilmastointia automaatilla. Kyllä, paitsi jos on semmoset tietyt olosuhteet joinakin aamuna, että kun se ilmastointi lävähtää päällä, niin kaikki on huurussa, niin silloin ei kannata. Kiva kun Vilmi parani. Joo, siis se oli ihan kauheata, kun se oli niin pitkää kipää. Paljon sain myötätuntokommentteja tuohon Williamin sairasteluun. Myös yrittäviltä äideiltä, että se on aika hanurista. Kun yksin yrittäjän verkostottoman äidin lapsi sairastuu, se vaan kestää se tauti. Mihin Mersu? Joko vielä käytössä? Mersu on pihalla. Vati alla siellä vuodattelee vaihteistoöljyä. Onpas kiva, kun Vilmi parani. Jep. Ninni kulki mukana ja oli toimistolla kiltisti. No, kyllä se niinku on mun kanssa, mutta kun otetaan ne muut ihmiset siihen, niin on hän edelleenkin kiltti, eikä niinku riehu eikä mitään sellaista, mutta joo. Siinähän ne olikin kommentit. Mä en nyt kirjoittanut mihinkään mitään, painoin sydäntä, olen lukenut kaikki kommentit kahdesta edellisestä videosta ja luin niitä teille ääneen. Tuota saa syyä. Ninni aloitteli sitä jo. Sitä syöt. Huomenna mulla on töitä silleen, että mä menen yritysasiakkaalle ja teen siellä niinku asiakkaan välineellä koko päivän töitä. Mut sit lauantaina mulla on tulossa yksi kotisiivous. Mä nyt tänään torstaina pakkaan tän kassin valmiiksi tähän. Mä tuun huomenna aamulla hakee tän kassin ja imurin mukaan ja ne on mulla sitten valmiina lauantaiksi, koska mä en sitten perjantai-iltana enää ajaa tänne kylille. Me lähdettiin Mörön kanssa kotiin, kun me saatiin tehtyä kaikki kirjanpitohommat ja just nyt ei ole painetta mistään. Huilatahan hetki. Tulitko ruutuun mukaan? Lähden hakemaan Lauraa tuolta Eskarista ja otin Mörön mukaan. Ja miten mä tosta Ninnistä raaskin luopua, koska hänkin on tosi ihana koira. Mä Mörön kanssa vähän nyt mietin, että mun pitää hommaa Mörölle sponsoreita, koska mä haluaisin ehdottomasti käydä jossain
palvelutalossa. Mä oon nähnyt, miten tuo koira ilostuttaa ihmisiä. Ihan vaan olemalla hän itse. Ja tuota, eihän sellaisesta kukaan niinku maksa mitään, että käy koiran kanssa jossain palvelutalossa viemässä vähän vaihtelua sinne aika samanlaiseen tuota päiväjärjestykseen, niin mun pitää hommaa kuule sulle mörkösponsoreita, että pitää vaan TikTok-tiliä kasvattaa kovasti. Niin. Tuota, ruokapalkallahan tuo elää tuo koira. Siinä se mersu on, kun sitä kyseltiin. Siinä se seisoo. Mun pitäisi siirtää se tonne tallin puolelle, kun se mätänä ja tuohon nurmikolla. Perjantai huomenta. Kello on 20.09. Laura lähti eskaritaksilla eskariin. Ja tota, so stressful morning, että mä en ole mistään löytää Viljamin verkkatakkia tuossa lähtiessä. Kuka sen oikein riisu? Voisiko miestä taas syyttää, että aamulla ei löydy mitään, mitä pitäisi pukea päälle. Aurinko paistelee, nätti sää on tänäänkin ja ei mitään isoja murheita oo päivässä. Tää on vähän tämmönen hei yrittävän äidin päivästä taas. Yrittävä äiti on nyt toimittanut lapsensa määrän päihinsä. Laura lähti taksilla eskariin, Viljami on ryhmäperhepäivähoidossa ja teini on yläasteen ysille lähtenyt koulukyydillä ja minä olen ajanut tänne kylille siis ja käyn toimistosta hakee vähän huomiselle keikalle tarvikkeita, niitä mistä tuossa aiemmin jo vähän kerroinkin. Otan ne nyt jo kyytiin ja tuota, tänään menen moneksi tunniksi asiakaskohteeseen yritysasiakkaalle, vietän työpäiväni siellä ja tota, siinähän se päivästä melkein onkin. Viljami jää jotenkin ihan tosi itkusena hoitoon, se ei ole sisäistänyt tätä hommaa, kun mä oon tällä viikolla vienyt Viljami 9 hoitoon, jotta mä voin 8:30 laittaa Laura eskaritaksiin. Kun aiemmin mä oon vienyt Viljamin 8 hoitoon, niin hän on päässyt aamiaiselle ja hän on nyt ollut kyllä tällä viikolla ihan tosi pettynyt, kun hän ei olekaan sitä aamiaista, vaikka on syönyt kotona, mutta se nyt jotenkin ei ole niinku sama asia. Viljamin pettymys on kyllä huomattava. Et ensi viikolla mä sitten yritän tuoda Viljamin 8 ja ajan takaisin kotiin. Että taas sitten 8:30 mukaan, niin Laura Viljamia viemään ajetaan takaisin kotiin. Ja Laura lähtee sitten eskaritaksilla. Ei siinä ole mitään järkeä. Ei siinä ole kyllä mitään järkeä. Mun täytyy vaan odottaa Viljamin kanssa muutamana päivänä viikossa, milloin mulla ei ole aamulla asiakaskäyntäjä, että mä pistän silti Laura eskaritaksiin 8:30 ja tuo Viljami 9 hoitoon ja näinä aamuina, kun mulla on niinku koko päiväksi töitä, niin sit mä voin viedä ite mennessäni Lauran kouluun ja ei tarvita sitä taksia ollenkaan. Ehkä mun täytyy näin toimia. Tää on tämmöstä yrittäjääidin arjen suunnittelua, arjen hallintaa nytte, kun ei aina tiedä miten menee, että oon nyt viikon elänyt tällä tyylillä ja kun mä oon Viljami vienyt 9 hoitoon, niin mulla on jäänyt siihen hoitoon vieni ja haun väliin 6.5 tuntia aikaa. Ja vaikka siinä ei ole siinä päivässä kuin 1.5–2 tuntia asiakaskäyntejä, niin sitten siirtymät ja toimistohommia on kuitenkin joka viikolle. Niin tuntuu, että ei jää niinku aikaa yhtään. Että tota, tulee niinku liian tiukkaa. Niin nyt mä haen ne kamppeet. Reilu 7 tuntia myöhemmin. Liukuu tää kamera nyt täällä. Kello on kohta 5:30 illalla. Lähdenpä ajelee kotiin ja lasten hammaspesuja tekee. Ja tuota, nukkumaan. Hyvää viikonloppua. Lauantai huomenta. Kello on 20.09 aamulla ja olen lähdössä, mulla on 30 minuuttia töitä tänään. Hommi! Täällähän on joku 6 astetta lämmintä. Mä haen kyllä vielä toppaliivin päälle ja kämmekkät käteen. Näin! Parempi. Penkin lämmin päälle. Päällikkö lähti jo lasten pienten kanssa edeltäni. Niin käydään kaupassa yhdessä vielä ja mä lähden siitä kaupalta sitten toimiston kautta varmaankin töihin. Täällä! Mörön toimistohommat on jäänyt levälleen tänne.
Mulla on tässä semmonen reilu puoli tuntia aikaa ennen kuin menen asiakaskohteeseen ja tulin ihan nyt sitä varten tähän toimistolle, että editoin tätä videoa ja varmaan tuun sitten asiakaskeikan jälkeen editoimaan loppuun ja pistän lataantumaan, mutta kiitän teitä nyt tämän videon katsomisesta ja toivotan hyvää viikonloppua teille kaikille ja nähdään taas seuraavalla videolla. Moikka!